No niin, se on satunnainen tutkija, terve. Se on 14.6. ja kello on semmonen 4:30 jälkeen Salon keskustassa. Ja mä oon tässä Plazan parkkitalossa ja täällä näyttää nyt tältä melko lailla tyhjää. Me tehdään nyt opetusvideo niille, jotka on henkisesti liikuntarajoitteisia, jotka haluaisi Länsirantaan parkkiin, ja jos vaikka vähenee se 14 parkkipaikkaa, niin miten sitten toimitaan jatkossa. Mä näytän opastetun reitin sinne ja katsotaan samalla paljon kun tähän menee aikaa. Mennään näistä liukuovista, ei tarvii siis reuhtoa, vaan ovet aukeaa. Seuraava setti liukuovia ja rullaportaat, eli niille jotka aloittelee vasta kävelijän urallansa, niin tää on tämmönen pehmeä lasku. Näissä voi kyllä kans kävellä, jos tuntuu, että on kauhean tylsää ja on vähän kiire mennä, niin se nopeuttaa etenemistä. Ja sitten täällä on tämmönen oikopolku, remonttia vähän vasemmalla. Mä löysin tän ihan itse tän oikopolun, eli tää on niinku Pythagoraan mukaan tämmönen lävistäjätyyppinen käytävä, joka nopeuttaa etenemistä. Mennään tonne toiseen päähän. Tässähän voi säätää vähän sitten vauhtia ja vähän nostaa pulssiakin, jos tuntuu siltä, että pystyy samalla vielä suunnistamaan ja me joudun vielä puhumaankin, niin se on pikkusen haasteellista tietysti. Taas liukuovet. Sitten tästä vaikka invaluiskaa oikastaan vähän ja varoitan tietenkin autoja, joita tulee tuolta oikealta suojatien kautta. Tässä voi vaikka vaihtaa toiselle puolelle katua, kun aurinko paistaa. Jälleen vähän tästä vinoista turkulaisittain. Suojatietä kuitenkin. Varotaan pyöriä. Ja mennään tänne jalankulkijoiden alueelle. Sitten tässäkin tämä loppusuora oikeastaan aukeaa. Tässä voi ottaa vielä vähän spurttia tai sitten vaan hengailla ja katsella vähän rauhassa näitä. Tuolla näyttää olevan aika paljon parkkipaikkaa tuolla Marimekon suunnalla. Vaikka on se paras kaupankäyntiaika. Ja nyt varotaan tuota houkutusta tuossa vasemmalla puolella. Ei mennä hampurilaiselle tällä kertaa, vaan edetään määrätietoisesti kohti Länsirannan parkkipaikkaa. Nyt ollaankin melkein perillä, katsotaan täällä näyttää. No tossahan on pari vapaata paalupaikkaa heti. Jäätelökioskia ei näy vielä, mutta paikkoja kyllä näkyy. Eikä se 14 paikkaa on nytkin tyhjänä, mikä tästä potentiaalisesti sitten voisi mennä, jos niin käy. Mennään nyt tuonne Jokirantaan asti katsomaan tää. Oho, nyt ei ole suojatietäkään. Sori siitä. Täällä on lisää paikkoja. Näyttää tältä. Eli ei tämän ihan vaikeeta ollut. Ja ensi viikolla voisi ottaa tuon Farmuksen tontin. Harjoitellaan sitten se kiekka. Kiitoksia tästä.